Lämpimästi tervetuloa mukaan Skills Games 2027 vuoden avajaislähetykseen. Tänään siis avaamme virallisesti tapahtumavuoden. Olen Maria Ekrut, Skills Finlandin toiminnanjohtaja ja toimin Skills Games-tapahtuman tapahtumajohtajana. Skills Games on ainutlaatuinen tapahtuma, jonka sisällä järjestetään 2 arvostettua ammattitaitokilpailua. Erityistä tukea tarvitsevien maailmanmestaruuskilpailu Apilympics ja ihan historian ensimmäistä kertaa Suomessa sekä vuosittain järjestettävä Suomen mestaruuskilpailu Taitaja. Ja Taitaja virallisen maskotin Skillyn näimmekin juuri tuossa ensimmäisellä videolla. Tapahtuman valmistelut ovat jo ihan täydessä vauhdissa ja toteutammekin sitä poikkeuksellisen laajalla verkostolla. Mukana on yli 20 oppilaitosta, lukuisia yrityksiä, järjestöjä, kaupunkeja sekä tietysti opetus- ja kulttuuriministeriö, joka toimii tapahtuman päärahoittajana. Kiitos, kun olet mukana avaamassa tapahtuman vuotta kanssamme. Tervetuloa mukaan lähetykseen. Edellisen kerran Taitaja järjestettiin Helsingissä vuonna 2017. Ja ensi keväänähän me palaamme Helsinkiin nyt entistä suuremmalla ainutlaatuisella kokonaisuudella. Olen Tuula Antola, Espoon seudun koulutuskuntayhtymä Omnian johtaja ja toimin Skills Games ohjausryhmän puheenjohtajana. Omnia vastaa tapahtuman taitajaosion verkostomaisesta toteuttamisesta ja johtamisesta. On todella innostavaa saada työstää teidän kaikkien kanssa yhdessä tätä projektia, koska vain me yhdessä onnistumme. Terveiset täältä aurinkoiselta Helsingin Kauppatorin nurkalta, mistä Skillikin lähti liikkeelle tuossa videolla äsken. Ja olemme täällä Helsingin kaupungin tapahtumatorilla, mikä on varsin luonteva paikka tälle yhteiselle startille, sillä onhan Helsinki tapahtumamme isäntäkaupunki. Täältä tullaan Helsingin messukeskus. Odota vähän Skillimme, muutkin ehditään kyllä perässä. Vaikka toukokuun 2027 voi tuntua vielä kaukaiselta, niin itse asiassa aika on juuri sopivasti, sillä meillä on ihan valtavasti vielä tehtävää. Tämän tapahtuman sydän olemme me kaikki yhdessä. Te opiskelijat, opettajat, ammattilaiset, yhteistyökumppanit ja Skills Games-tiimin jäsenet. Kun jokainen meistä tuo mukanaan oman osaamisen, ideamme ja yhteistyötaidot, pystymme luomaan jotain todella ainutlaatuista ja unohtumatonta. Jo nyt olemme saaneet nähdä tämän meidän verkoston valtavan voiman. Yhteistyö on tiivistynyt, verkosto on vahvistunut ja yhdessä tekemisen ilo on kasvanut. Totta. Tapahtuman valmistelut ja järjestelyt on jo hyvässä vauhdissa ja joka päivä tähän meidän innostuneeseen joukkoomme liittyy myös uusia yhteistyökumppaneita. Maria, montako päivää on jäljellä tapahtuman avajaisiin? 264 päivää ennen kuin messukeskuksen ovet avautuvat ja päästään Skills Games-tapahtuman avajaisiin, eli vajaa 9 kuukautta jäljellä. No niin, vielä lasketaan kuukausia, mutta kohta siirrytään ja viikkojen ja sitten päivien laskentaan, eli hyvää vauhtia ollaan menossa kohti ensi kevättä. Tämän suurtapahtuman toteutuksessa järjestelyissä korostuu yhteinen tekeminen, yhteistyö, yhteinen tekemisen ilo. Mun mielestä tämä näkyy hienosti, juuri nämä arvot ja tavoitteet, niin myös tämän tapahtuman väreissä ja ilmeessä. Kerro Maria vähän, että miten se inspiraatio todella syntyi tähän väri-iloitteluun? No, tämä brändi on luotu ihan samalla tavalla kuin tehdään tässä Skills Games-tapahtumaa, eli yhteistyössä. Eli mainostoimisto Lataamo suunnitteli tätä tapahtumabrändiä ja sen jälkeen meidän oma graafikkomme suunnitteli siitä kokonaisuuden, joka heijastaa tapahtuman henkeä. Ja halusimme luoda ilmeen, joka välittää iloa, osaamisen monimuotoisuutta, yhdessä tekemisen voimaa. Ja nämä kirkkaat värit kuvastaa erilaisia osaajia, kansallisuuksia ja kulttuureita, jotka sitten kohtaa siellä Skills Games-tapahtumassa oppiakseen toisiltaan, jakaakseen osaamistaan ja kehittääkseen yhdessä ammatillista koulutusta. Niin, että voi ehkä sanoa, että nämä värit ja tämä niin kuin kokonaisuus, mikä niistä syntyy, niin on jo monta tarinaa sinänsä.
Ja kokoaa musta hienolla tavalla todella sen monimuotoisuuden, osaamisen, yhdessä tekemisen, mikä huipentuu sitten siihen ensi toukokuuhun. Ja näin ajattelen, että eihän se Skills Games ole vain yksi yksittäinen tapahtuma, vaan enemmän se on semmoinen yhteinen virtauma tai yhteinen matka, joka ei kyllä lopu siihen toukokuun hetkeen, kun kisat ovat maalissa, vaan siitä tulee jäämään niin kuin iso peukalon ja kädenjälki hyvää sekä suomalaiseen tekemiseen, yhteiskuntaan, yhteistyöhön, että myös kansainvälisesti. Ja ollaan kaikki iloisia ja ylpeitä tästä. Ja jos ajattelen näin Omnian näkökulmasta, niin myös meillä ollaan onnellisia siitä, että saamme olla mukana niin kuin oppimassa tässä yhdessä ja todella sitten monin tavoin jatkamaan tätä tarinaa myös omassa toiminnassamme tämänkin tapahtuman jälkeen. Juuri noin, ja jokaisen kilpailulajinkin taustalla on joukko osaavia ammattilaisia, opettajia, työelämän edustajia. Ja nämä oppilaitokset muodostaa tosi laajan verkoston, jonka ansiosta Apilympics ja taiteen ja tapahtuma voivat toteutua näin vaikuttavana kokonaisuutena. Tässä kilpailutapahtumassa kilpaillaan yli 80 kilpailulajissa, mikä tekeekin sen, että tämä on Suomen ammattitaitokilpailuhistorian lajimäärältään suurin koskaan järjestetty tapahtuma. Ja kiitos kaikille teille, jotka olette lähteneet mukaan tätä kanssamme toteuttamaan. Eli katsotaan seuraavaksi videolta mukana olevien oppilaitosten tervehdykset. Omnia! Edu! Salvaus, ole hyvä! Vittavaa! Tyriaa! Tyriaa! Savon ammattiopisto. VTS! Karelia. Kiipula! Ammattiopisto Live! Live! Turun instituutti! Maria! Gradia! Luovi! Business College Helsinki. Ammattiopisto Specia! Taito! Saimaan ammattiopisto Sampo! Ekami! Nähdä, kuinka paljon iloa ja innostusta näistä videoista välittiin. Meillä on kyllä ihan huikea oppilaitosjoukko mukana meidän kanssa toteuttamassa tapahtumaa. Kyllä, noista tuli jo sinänsä hyvälle tuulelle ja itse ajattelin, että mikä määrä niin kuin ammattiylpeyttä ja iloa ja innostusta todella niistä välittyy. Tervetuloa tähän lähetykseen mukaan kanssamme kilpailujohtaja, Apilympics kilpailujohtaja Katri Pokkinen Skills Finlandilta ja Taitaja 27 kilpailujohtaja Omnia-kollegani Tuomas Vasenius. Kiitos. Kiitos. Ensimmäinen kysymys Tuumakselle. Mikä on sun mielestä taitajan merkitys suomalaiselle ammatilliselle koulutukselle ja ammattiosaamisen arvostukselle just nyt? No, mä ehkä ajattelen, että taitaja ei ole koskaan ollut tärkeämpi kuin tällä hetkellä. Työelämä muuttuu ja se muuttuu sellaisella vauhdilla, mitä on jopa nykyhetkessä vaikea nähdä. Kaikki tekoälyn mukaan tulo, kaikki tämä vaikuttaa todella nopeasti työelämään ja jos koulutus ei pysy mukana, niin onhan se tietysti haastavaa opettaa ja kouluttaa siihen työelämään. Ja nyt kun meillä on
lajeja taitajassa, 45 lajia, jossa ollaan tekemässä ja meillä on satoja yrityksiä, jotka tuo sitä just uusinta ja just ajankohtaista, niin onhan se oikea paikka koulujen ja oppilaitosten olla. Kiitos Tuomas. Hienosti kuvasit sitä tarvetta ja mahdollisuutta, mikä tällä hetkellä meillä on. Ja nimenomaan liittyen siihen, että voi sanoa, että kaikki alat ja ammatit niin edellyttää aika lailla uuden oppimista ja omaksumista ja siinä ajan hermolla pysymistä. Ja siinähän ei onnistuta muuta kuin yhdessä ja sitä osaamista jakamalla. No entä Katri? Kysymys sulle Abilympicsistä. Miksi Abilympics on niin tärkeä tapahtuma ammatilliselle koulutukselle? Ja toinen kysymys, mitä me voidaan oppia erityisesti meidän lukuisilta kansainvälisiltä kilpailijoilta ensi keväänä? No Abilympics on todella tärkeää, koska Abilympics nostaa erityistä tukea tarvitsevien osaamista Framille. Ja tämä kilpailutapahtuma on erinomainen tähän tarkoitukseen. Ja mä jotenkin näen, että mukana olemalla tässä tapahtumassa niin kehitetään ammatillista koulutusta ja voidaan oppia todella paljon. Mutta mä jotenkin näen semmoisen niin kuin syvemmän opin, mitä me jokainen voidaan tästä tapahtumasta oppia, niin on erilaisuuden kohtaamista, inhimillisyyttä ja semmoista sydämen sivistystä. Ja mä olen sitä mieltä, että tänä päivänä niin tällaista tarvitaan. Kiitos Katri. Ja sitä myös pohdin, että iso arvo näiden tapahtumien yhdistelmässä on siinä, että teemme nyt ihan vielä uudenlaista yhteistyötä, erityistä tukea vaativien oppilaitokset ja sitten taas me kaikki muut koulutuksen järjestäjät. Ja siitä jää meille paljon yhteistä hyvää myös tästä eteenpäin. Sitten kysymys vielä teille molemmille, ja nyt mä taisinkin anteeksi jo vähän vastata itse tähän kysymykseen, mutta mitä te näette vielä lisäarvoa siinä, että nimenomaan Taita ja Abilympics yhdessä muodostaa Skills Gamesin, ja se tapahtumakokonaisuus toteutuu tässä muodossa? No ehkä mä sanoisin niin, että se syventyvä yhteistyö vaativan erityisen tuen oppilaitosten ja muiden oppilaitoksen kanssa ollaan saatu viety aivan uudelle tasolle jo nyt 9 kuukautta ennen tapahtumaa, niin se on jo itsessään sellainen asia, joka on tarpeeksi tärkeä tälle kokonaisuudelle, koska tulevaisuudessa jokaista tarvitaan työelämässä ja jokaisen osaamista on niin kuin tärkeä saada esille. Kiitos Tuomas. Kyllä mä nostan tämän yhteistyön. Tämä on aivan mahtava, mitä tällä hetkellä tämä ammatillisen koulutuksen verkosto tekee tämän tapahtuman hyväksi, niin tämä on ihan todella hienoa. Kiitos teille molemmille. Mä nappaan kiinni tuosta sydämen sivistyksestä, mitä sanoit. Mä tiedän, että teistä molemmat tekee niin suurella sydämellä tätä työtä joka ikinen päivä. Mikä olisi yksi sellainen asia, mitä te ennen kaikkea toivoisitte, että ihan päällimmäiseksi ihmisille jäisi mieleen, kun he ovat poistuneet Skills Games-tapahtumasta? No ehkä mä ajattelen niin, että se tärkein asia, mitä me voidaan tehdä yhteiskunnalle, on se, että me saadaan nostettu ihmisten arvostus ammatilliseen koulutukseen. Että jos me siinä onnistutaan, ja onnistutaan varmasti, niin ollaan täytetty saappaamme. Ja mä oon sitä mieltä, että tämä meidän slogan, we can, we belong, no limits, että tämä jää elämään. Kiitos Katri ja Tuomas. Kiitos. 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 Lämmin kiitos opetus- ja kulttuuriministeriölle luottamuksesta ja siitä, että se toimii Taite- ja Abilympics-tapahtuma kilpailujen päärahoittajana. Ja seuraavaksi näemme opetusministeri Anders Adlercreutzin lämpimän tervehdyksen, jossa hän puhuu meille tapahtuman yhteiskunnallisesta merkityksestä ja keskeisimmistä tavoitteista. Saamme siitä hienosti suuntaa ja vahvistusta yhteiselle tekemiselle ja tapahtuman toteutukselle. Katsotaan video. Hyvät kuulijat, bästa åhörare. Det är en stor glädje att få skicka den här hälsningen till er. Kuten tiedätte, keväällä 2027 Suomi sai kunnian järjestää erityistä tukea tarvitsevien ammattiosaajien Abilympics maailmanmestaruuskilpailut osana Skills Games-kokonaisuutta Helsingin messukeskuksessa.
Ensi kevään Abilimpics järjestetään yhdessä kansallisten taitajakilpailujen kanssa. Opetus- ja kulttuuriministeriö on tukenut tapahtumaa jo hakuvaiheessa ja on nyt tapahtuman päärahoittaja. För ministeriet så handlar det om något större än ett enskilt evenemang. Det handlar om en investering i människor, i kompetens och i framtiden. Det handlar om en internationell arena där vi kan visa hur kunskap, jämlikhet och lika möjligheter förverkligas i praktiken. On hienoa, että Suomen osaamiseen kisajärjestelyissä ja korkeatasoiseen ammatilliseen koulutukseen luotetaan myös kansainvälisesti. Haluan tänään nostaa esiin 3 syytä siihen, miksi ministeriö pitää tapahtumaa tärkeänä, sekä 3 asiaa, joiden onnistumista pidämme erityisen merkityksellisenä. Ensimmäinen syy on tämä. Jokaisella on oikeus näyttää osaamisensa. Suomen koulutusjärjestelmän keskeinen periaate on, että jokaisella ihmisellä tulee olla mahdollisuus kasvaa, oppia ja rakentaa omaa tulevaisuuttaan omista lähtökohdistaan. Abilimpics ja Skills Games tuovat tämän periaatteen näkyviksi tavalla, joka koskettaa ihmisiä paljon tehokkaammin kuin yksikään strategia-asiakirja tai tilasto. Kilpailuissa nähdään osaajia, jotka osoittavat käytännössä, että erityisen tuen tarve ei määrittele ihmisen mahdollisuuksia eikä hänen potentiaaliaan. Se, mikä määrittelee, se on osaaminen, sitoutuminen, harjoittelu ja halu kehittyä. Ministeriö haluaa, että Suomessa jokainen nuori ja aikuinen kokee olevansa arvostettu. Tämän tapahtuman kilpailijat ovat tämän viestin vahvimpia lähettiläitä. Toinen syy on tämä. Ammatillinen osaaminen ansaitsee näkyvyyttä. Suomi tarvitsee enemmän osaajia lähes kaikilla toimialoille. Samalla meidän on huolehdittava siitä, että ammatillisen koulutuksen monimuotoisuus näkyy ja tulee arvostetuksi. Skills Games tarjoaa ainutlaatuisen mahdollisuuden näyttää, millaista osaamista suomalaisissa oppilaitoksissa rakennetaan joka päivä. Kun kansainväliset vieraat, kilpailijat, valmentajat ja asiantuntijat saapuvat Helsinkiin, he eivät näe ainoastaan kilpailusuorituksia. He näkevät suomalaisen koulutusjärjestelmän käytännössä. He näkevät oppimisympäristöt, pedagogiikan, yhteistyön ja sen ammattitaidon, jota opettajat tekevät näkyväksi päivittäin. Ja se 3. syy. Tapahtuma rakentaa osallistavampaa yhteiskuntaa. Yhdenvertaisuus ei synny puheista, se syntyy teoista. Kun järjestämme maailman suurimpiin kuuluvan erityistä tukea tarvitsevien ammattiosaajien kilpailutapahtuman, lähetämme viestin siitä, millaisen yhteiskunnan haluamme rakentaa. Haluamme yhteiskunnan, jossa erilaiset oppimisen tavat nähdään voimavarana. Haluamme työelämän, jossa jokaisen osaaminen tunnistetaan. Haluamme koulutuksen, jossa jokainen voi tavoitella omaa huippuaan. Hyvät kuulijat, rahoitus mahdollistaa tapahtuman toteutuksen, mutta todellinen onnistuminen syntyy ihmisistä. Siksi haluan vielä korostaa 3 asiaa, joita pidämme erityisen tärkeinä. Ensimmäinen. Kilpailija on kaiken keskiössä. Tapahtuman onnistumista ratkaisee kilpailijan kokemus. Tunteeko kilpailija olevansa tervetullut? Saako hän tarvitsemansa tuen? Pystyykö hän näyttämään osaamisensa parhaalla mahdollisella tavalla? Kokeeko hän olevansa arvostettu? Jos vastaus näihin kysymyksiin on kyllä, niin silloin olemme onnistuneet. Kaikessa suunnittelussa ja päätöksenteossa kannattaa palata tähän näkökulmaan. Ja toinen asia. Yhteistyöstä tehdään tapahtuman vahvuus. Tämä tapahtuma on poikkeuksellinen
myös toteutusmalliltaan. Skills Finland ja Omnia johtavat kokonaisuutta yhdessä 23 ammatillisen oppilaitoksen kanssa. Mukana on valtava määrä osaamista, kokemusta ja verkostoja. Ministeriön näkökulmasta yksi merkittävimmistä onnistumisen mittareista on se, kuinka hyvin pystymme tekemään yhteistyötä organisaatiorajojen yli. Kun tapahtuma päättyy, toivomme, että jäljelle jäävät entistä vahvemmat verkostot, uudet toimintatavat ja uusi yhteinen tekemisen kulttuuri. Se kolmas asia. Viestitään osaamisesta, ei rajoitteista. Haluan korostaa erityisesti viestinnän merkitystä. Ministeriö toivoo, että tapahtuman ytimessä on osaaminen. Ei diagnoosit, ei rajoitteet, ei se, mitä joku ei voi tehdä, vaan se, mitä ihmiset osaavat, mitä he oppivat ja saavuttavat. Meidän tehtävämme on kertoa tarinoita ammattitaidosta, sitkeydestä, onnistumisista ja tulevaisuuden mahdollisuuksista. Hyvät ystävät, vuoden 2027 Skills Games ja Abilimpics ovat mahdollisuus näyttää maailmalle, mitä suomalainen osaaminen, yhteistyö ja yhdenvertaisuus parhaimmillaan tarkoittavat. Haluan kiittää jo nyt jokaista oppilaitosjohtajaa, opettajaa, valmentajaa, kilpailuasiantuntijaa, opiskelijaa ja yhteistyökumppania, joka rakentaa tätä kokonaisuutta. Teidän työnne ratkaisee sen, millaisen kokemuksen kilpailijat vievät mukanaan Suomeen saapumisestaan aina kotiin paluuseensa asti. Ett varmt tack till er alla och lycka till med förberedelserna. Tehdään yhdessä vuoden 2027 Skills Gamesista ja Abilimpics-kilpailusta tapahtuma, joka muistetaan vielä pitkään sen jälkeen, kuin viimeisetkin mitalit on jaettu. Kiitos. Tack. Tervetuloa taitajien taitaja Elina Lohi Omniasta sekä Abilimpics hopeamitalisti Milla Tiiraja. Sä oot valmistunut ammattiopisto Luovista. Kiitos. Elina, sinut valittiin nyt toukokuussa Taitaja 26-kisoissa Keski-Uudellamaalla vuoden taitajien taitajaksi. Ja taitajien taitajahan tarkoittaa sitä, että aina vuosittain kultamitalistien joukosta valitaan taitajien taitaja, joka sitten toimii ammatillisen koulutuksen keulakuvana vuoden ajan ja edustaa ammatillista koulutusta ja kilpailutoimintaa. Ja vielä kerran Elina, onnea. Kiitos paljon. Ja Elina, sun alasi, mitä Omniassa opiskelet, on puhtauspalvelu. Kerro vähän, että miten sä päädyit opiskelemaan alaa? No mä päädyin opiskelemaan toimitilahuoltajan ammattitutkintoa, kun mun silloisessa työpaikassa tarjoutui mahdollisuus oppisopimukseen. Ja mä olin jo pidemmän aikaan halunnut tutkinnon siivousalalle, kun olen työskennellyt siivousalalle jo pidempään, kun ajattelin, että haluan lisätä ja kehittää omaa ammattitaitoaan ja se auttaisi uralla myös eteenpäin. Niin tätä kautta päädyin sitten vihdoin opiskelemaan tätä tutkintoa. Joo, ja kerro vielä, missä vaiheessa sun opinnot nyt onkaan? Mun opinnot on päättynyt tammikuussa 26 taitajakilpailujen aikana sitten valmistuin. Joo, eli olet vankasti ammattilainen nyt vielä koulutuksenkin pohjalta Kyllä. Ja jatkat nyt sitten tätä taitajien taitajatyötä. Palataan hetkeksi sinne Keudan kisoihin ja hyvin intensiiviseen kilpailutapahtumaan, jossa tietysti se oma fokus on siinä suorituksessa, jota on harjoiteltu ja se etenee vaihe vaiheelta. Sitten kun alkoi tulokset selvitä ja selvisi, että sä oot kultamitalisti ja sitten kun kuulit, että sut on valittu taitajien taitajaksi, niin palaa siihen hetkeen. Mitkä oli sun ensimmäiset ajatukset? No olin tosi yllättynyt ja myös innoissaan, että mitä tämä tuleva tehtävä tuo tullessaan. Kyllä, yllättynyt ja innoissaan ja odottavaisin mielin. No entä sitten, kun mennään siitä, palaan vielä siihen niin kuin vuorokausi eteenpäin, kun se oli vähän ehtinyt tämä tieto laskeutua ja ehkä vähän olet sitä sisäistänyt, niin oliko sulla silloin jo mielessä niin kuin joku semmoinen missio, mitä sä ajattelit, että tämän mun taitajien vuodella haluan erityisesti edistää
mitä? Kyllä, ehdottomasti. Mun mielestä puhtausala kaipaa semmoista arvostusta ja nostatusta, koska yhteiskunta ei pyöri ilman meidän puhtausalan ammattilaisia siivousta. Kuka tahansa voi siivota, mutta kuka tahansa ei osaa tehdä sitä ammattitaitoisesti, ja on täysin eri asia levittää likaa ja bakteereita kuin oikeasti poistaa sitä. Niin tämä on mulle tosi tärkeä asia, että pääsisi edistämään sitä meidän alan ammattitaidon tärkeyttä ja koulutusta. Ja mä toivon, että meidän ala saisi lisää semmoista ammattitaitoisia ja kouluttautuneita tekijöitä myös ihan kentälle. Kiitos Elina. Hienoa kuulla siitä ammattiylpeyttä, jota sun sanat ja viestit välittää, että sä oot upea keulakuva ammatilliselle koulutukselle tänä vuonna. Kiitos. Millas, sinä kilpailit Abilympics 2023 kilpailussa Ranskan metsissä ja voitit hopeaa valokuvauslajissa. Muistan vieläkin se uskomattoman ilo ja riemun Suomen kannatusjoukoissa, kun seurasimme palkintoseremoniaa ja voititte ammattitaitomaajoukkueen kanssa Suomen historia ensimmäiset mitalit, ja niitä tuli peräti 5. Mitkä oli sun omat odotukset kilpailuille ja miltä sitten tuntui lopulta seistä siellä palkintopallilla maailmanmestaruushopeamitalikaulassa? No mun omat odotukset oli lähteä vähän niin kuin vaan katsomaan, mihin se oma osaaminen riittää ja vähän niin kuin ilman paineita, vaan niin kuin tekemään sitä, mistä tykkää. Ja sitten kun siellä palkintopallilla oli, niin se oli jotenkin ihan superupea fiilis ja jotenkin ei voinut uskoa sitä ja tosi voimaannuttava fiilis, että omalla osaamisella pystyi suoriutumaan noin hyvin. No, miten tämä valmennus- ja kilpailumatka sekä menestyksesi on muuttanut sinua ihmisenä tai vaikuttanut sun ammatillisiin unelmiin? No ammatillisiin unelmiin se vahvisti mulle sen, että se mun dokumentaarisen kuvauksen lajissani, että se on se, mitä mä tykkään tehdä enemmän ehkä ja sen suuntaan lähteä siitä. Ja ihmisenä, mutta silleen, että mä huomasin, että mä oon kyllä niin kuin pystyvä ja rohkaisi tosi paljon niin kuin tekemään ja heittäytymään kaikkiin erilaisiin haasteisiin. Hienoa, tämä on niin kiva kuulla. Ja täytyy sanoa, että itse asiassa juuri siellä Metsin kilpailussa tehdään upean menestyksen huumassa, niin syntyy ajatus siitä, että lähdetään hakemaan Abilympics-kilpailujen järjestämisoikeutta Suomelle vuodelle 2027. Se oli mukana paljon just erityisen tuen puolen oppilaitosjohtoa, ja sitten kun kysyttiin heiltä, että miten olisi, he olivat kaikki innolla saman tien mukana, ja sillä joukolla lähdettiin sitten yhdessä rakentaa tätä verkostoa ja hakemaan rahoitusta tälle tapahtumalle. Eli hei, kiitos teille maajoukkueen edustajille, jotka inspiroitte meitä tähän, sillä tietysti hienolla menestyksellä, mikä oli historiallista, mutta myös teidän henkilökohtaisten kasvutarinoiden kautta, jotka vakuutti meidät siitä, että tämä täytyy ehdottomasti tehdä. Eli ilman teitä me emme olisi täällä tänään. Kiitos siitä. Kiitos teille molemmille. Mulla on vielä yksi kysymys, että tämmöinen kilpailusuoritus ammattiosaamisen kisoissahan on aina, ei vain sen kilpailijan, vaan kilpailijan ja tukijoukkojen niin kuin yhteinen onnistuminen ja semmoisen pitkän yhteisen polun huipentuma. Mitä terveisiä teillä on, Elina ja Milla, sekä kilpailijoille että heidän tukijoukoilleen, huoltajille, valmentajille, opettajille? Jos ajatellaan, että nyt me kurkotetaan kohti sitä ensi kevättä, niin nyt teillä on mahdollisuus evästää heitä kaikkia. No mä haluan ainakin kiittää mun valmentajapäiviä. Sain tosi hyvää valmennusta ja semmoisia uusia näkökulmia ja tsemppausta ja uskoa siihen omaan tekemiseen, niin sillä valmentajalla ja tukijoukoilla on kyllä tosi iso merkitys ja auttoi uskomaan itseensä. Kiitos. Entäs Milla? Joo, komppaan Elinaa kyllä tosi paljon, että niillä taustajoukoilla oli tosi iso merkitys, että niinku kaikki valmentajat jotenkin tsemppasivat meitä kaikkia kisaajoita tosi paljon ja se loi sitä niinku uskoa siihen tekemiseen, että minä pystyn kyllä. Kiitos. Kiitos haastattelusta Elina ja Milla ja tavataan toivottavasti jo ennen sitä, mutta varmasti viimeistään ensi toukokuussa Messukeskuksessa. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi seuraamme liittyy rap-artisti Saimark, joka on maailman ensimmäinen kuuroartisti, joka on tehnyt kansainvälisen levytyssopimuksen. Saimark ja Olli Hartonen ovat tehneet Skills Games-tapahtumalle oman tunnusbiisin Together We Make History,
jonka musiikkivideon ensiesityksen tulemme näkemään vielä tänään täällä lähetyksen lopussa. Marko, sinä olet uskomaton esimerkki ihmisestä, joka on uskonut unelmiinsa ja mennyt tavoitteellisesti niitä kohti, vaikka ympäristössä on saattanut olla ihmisiä, jotka ovat sanoneet, että se ei olisi sinulle mahdollista. Olet löytänyt tavat kiertää haasteet ja loistaa omilla vahvuuksillasi. Kerro lyhyesti tarinasi ja mitä terveisiä haluaisit lähettää meidän Abilympics-kilpailijoille? Kiva, että mä sain tulla tänne, se on hieno juttu. Silloin kun mä aloitin tämän koko mun jutun, niin mulla ei ollut mitään. Mulla ei ollut mitään esikuvia silloin, ei ollut mitään polkua valmiina, minkä puolesta tai minkä pohjalle mä voisin rakentaa. Se oli ihan täysin puhdas pöytä silloin. Se oli semmoista vähän niin kuin viidakon läpi kävelyä ja rämpimistä siinä kohtaa. Ja rehellisesti sanottuna muutaman kerran oli lähellä tämä luovutusajatus siinä kyllä, että nyt mä niin kuin lopetan sen, mutta onneksi mä jatkoin. Tämän elämän mä olen saanut rakennettua sen kaiken vuoksi, että mä päätin kuitenkin jatkaa. Ja se viesti, mikä on, että älä vaan missään nimessä luovuta. Älä luovuta. Uskot niihin omiin mahdollisuuksiin ja kykyihin. Ja jos joku ei usko niihin, niin ne voi heittää sitten pellolle. Ja ne, ketkä uskoo sinuun, niin pidä niitä sun lähellä. Ne ponnistelee ja tekee töitä sun kanssa ja sun puolesta. Se oli hienosti sanottu. Kiitos. Ja kiitos Marko myös siitä, että olet luonut meidän tapahtumalle näin innostavan yhteisen tervehdyksen. Kerro vähän sun ajatuksista sen taustalla ja opeta meille kaikille, miten tämä virallinen yhteinen ensi kevään tunnuksemme ja terveisemme tehdään. Yes. Mun yksi menestyksen tärkeimpiä tämmöisiä avainsanoja on ollut verkostoituminen. Se on ehkä niistä suurin juttu. Ja mä onnistun saamaan sellaisia ihmisiä siihen mukaan mun tekemiseen, ketkä on niin kuin 20 vuotta jaksanut tätä. Se on aivan uskomaton kokemus ollut. Ja mä olen tajunnut sen, että se yhteinen tekeminen ja yhteisö, niin kuin se on antanut paljon. Se on avannut paljon ovia. Ja totta kai yksin tekemällä se on mahdollista kyllä, mutta kyllä mun täytyy se sanoa ihan kaikella rehellisyydellä, että se on todella hidasta ja se vaikuttavuus siinä on todella suppeaa. Yhteistekemisen kautta se on kaikki suurempaa ja tämä on se juttu sitten, minkä fiiliksen mä haluan niin kuin tälle tapahtumalle myös antaa. Se yhteisö ja yhteisöllisyys ja yhdessä tekeminen. Ja se biisin nimi on englanninkieleksi Together. Ja viittomakielellä siinä biisissä käytetään amerikkalaista viittomakieltä. Ja Together viittomakielellä, amerikkalaisella viittomakielellä niin näin. Pistetään kortti tuosta noin. Ja näin. Just näin. Hienoa. Hei, tästä tulee mieleen hetki tuossa kesäkuussa, joka kosketti syvästi meitä kaikkia. Oli WorldSkills Europen yleiskokous, jonka järjestimme kollegamaillemme täällä Helsingissä. Ja paikalla oli yli 30 Euroopan maasta edustajia. Ja heistä vaan Ranska on alun perin ollut kanssamme mukana tässä Abilympics-kilpailutoiminnassa. Ja halusimme vakuuttaa asiasta myös muita Euroopan maita. Ja se hetki, kun kerroit oman tarinasi, koko sali hiljeni. Yli 100-päinen joukko istui hiiren hiljaa, näin kun osa pyyhki kyyneleitä silmäkulmasta. Ja kun pyysit heitä tekemään Together-viittomaa, kaikki tekivät. Ja kun lopetit, koko sali ponnahti pystyyn, sait raikuvat todella pitkät aplodit. Ja silloin niin kuin todella tajuttiin, että ollaan jonkun tosi tärkeän äärellä. Niin, silloin tuli kylmät väreet itsellekin. Ollaan tosi tärkeä äärellä ja kyse ei voi ole vain kilpailusta, vaan siitä, että jokaisella on mahdollisuus löytää oma paikkansa, onnistua ja tulla nähdyksi. Kysyin sinulta vuosi sitten, meillä oli Skills Talk Shown kuvaukset täällä ja sen jälkeen, että olisitko valmis lähtemään mukaan edistämään tätä Abilympics-kilpailua ja Skills Games-tapahtumaa kanssamme ja innostuit ihan välittömästi. Niin mikä tässä tuntuu sinun mielestäni merkitykselliseltä ja mikä on teidän tunnusbiisissä ehkä myös tuon yhdessä tekemisen lisäksi se sanoma, mitä haluatte välittää?
No mä muistan tämän tilaisuuden ja mä olin niin kuin valmis kävelemään ja sitten ihmisiä alkoi nousemaan ja sitten mä että älkää nyt vielä lähtekö vielä, että please, että mä alan itselle alkoi niin kuin myöskin ehkä kyyneleet nousemaan silmiin siinä hetkessä, että mulle tuli se mun oma lapsuus ja nuoruus siinä hetkessä mieleen ja mä olin erilainen silloin ja vähäteltiin paljon Kuuronen sä et sä voi tehdä ja haukuttiin viittomakieltä ja kuuroutta ja sitä haukkumista joutui kuulumaan tosi paljon ja kaupungilla ja koulussa, urheilukentillä, ihan missä vaan, tuntui, että kaikki vaan niin kuin haukkuu sitä, että Kuuronen sä et voi. Ja sitten siinä hetkessä, kun kaikki monen maan edustajat nousee yhtä aikaa ylös, niin se oli ihan valtavan koskettava hetki. Joo. Ja myös tuntui ihan uskomattomalta se, että se musiikki ja viittomakieli yhdistämällä, siitä voidaan niin kuin, maiden välistä, kulttuurien välistä yhteistyötä edistää. Ja nostattaa sitä fiilistä siinä, että se kaikki on mahdollista sen musiikin ja viittomakielen kautta. Ja silloin kun te kysyitte minua mukaan tähän, niin mä heti inspiroiduin siitä ihan valtavasti, että sehän on aivan mieletön tapahtuma. Ja mun aikaan ei ole ollut ollenkaan tämmöisiä, ei missään mitään tällaista. Ja musta tuntui silloin, että mä olin aivan välittömästi halukas mukaan lähtemään tähän näin. Ja siinä on erilaisia ihmisiä, semmoinen paikka, mihin tulee eri maista porukkaa ja heille kaikille mahdollisuus näyttää se oma osaaminen. Sehän on aivan uskomattoman hieno paikka. Siellä voidaan huutaa, että hei, mä osaan. Ei tarvitse mennä sinne niin kuin, tavallaan niin kuin kaikki tietää, että mitä mä olen tekemässä ja mitä mä olen oppinut, mitä mä pystyn näyttämään. Että se on ihan uskomaton. Totta kai en mä voinut missata sellaista. Totta kai mun oli lähdettävä siihen mukaan. Ja me ollaan niin kiitollisia siitä, että oot mukana. Sä inspiroit meitä joka päivä. Sun oma tarinas on niin loistava esimerkki, joka halutaan tarjota vastaavia mahdollisuuksia nyt kaikille kilpailijoille. Kiitos, että oot mukana. Kiitos. Kiitos, Marko. Ja toivottavasti Markon sanoma saa myös monet tätä lähetystä seuraavat opiskelijat innostumaan itsensä haastamisesta ja unelmiinsa uskomisesta ja siitä, että se polku voi olla joskus pidempikin, mutta sitten just näitä sun äsken kuvaamia hetkiä kun tulee, niin sä ymmärrät, että ne kaikki vaiheet ja askeleet on ollut tarpeen ja sitten pitää pysähtyä iloitsemaan ja onnitsemaan niin kuin siitä onnistumisen hetkestä. Nimittäin taitaja-semifinaaleihin ilmoittautuminen aukeaa lokakuun alussa ja se on auki 5.10.–13.11. Ja oppilaitokset ilmoittavat kootusti omat semifinalistinsa tuona aikana. Eli jos siellä kuulijoiden joukossa on nyt joku opiskelija, joka olisi kiinnostunut opiskelemaan tai osallistumaan, niin olehan yhteydessä opettajaasi ja ottakaa yhdessä suunnaksi semifinaalit ja sieltä sitten messukeskus. Lisätietoa kaikista lajeista ja ilmoittautumisista löytyy tutusta osoitteesta taitaja.fi. Ja Suomen Abilympics maajoukkue on valmis aloittamaan matkansa kohti vuoden 2027 kotikisoja. Joukkueessa on 38 kilpailijaa 25 eri lajissa ja heidän yhteiset valmennusleirit alkavat loppuvuodesta. Toivomme, että koko Skills Games-yhteisö lähtee mukaan kannustamaan joukkuettamme, seuraamaan heidän kehitystään ja elämään mukana matkalla kohti kisojen unohtumattomia hetkiä. Maria, tässä kohtaa saanko ylpeydellä ja ilolla mainita, että myös meiltä Omniasta on kilpailijoita maajoukkueessa eli Abilympics-joukkueessa. Ja meidän koko yhteisö ollaan jo nyt ihan valtavan onnellisia ja iloisia siitä. Ja ehkä juuri siksi, Marko, mitä totesit, että halutaan sitä viestiä, että jokainen onnistuu omalla polullaan, kun niitä unelmiaan uskaltaa tavoitella. Ja me yhteisönä halutaan tukea sitä. Ja kuten aiemmin kuulimme, niin Saimark teki Ollin kanssa tapahtumalle Together We Make History-kappaleen, jonka musiikkivideo kuvattiin viime keväänä. Ja kappaleen ytimessä on juuri tuo ajatus, minkä Marko aikaisemmin kertoi, eli yhdessä voimme saavuttaa enemmän kuin kukaan meistä yksin. Ja juuri sen takia se kuvaa hienosti myös koko Skills Games-tapahtumaa ja sen taustalla olevaa ainutlaatuista kilpailijaa ja järjestäjäverkostoa. Ja ennen kuin siirrymme tämän maailman ensi-illan pariin, musiikkivideon pariin,
Haluamme kiittää teitä kaikkia, jotka olette mukana avaamassa tätä Skills Games-vuottamme. Ja mehän tulemme kohtaamaan verkostona lukuisia kertoja ennen kevään H-hetkeä, eli Skills Games-viikkoa. Ja muistetaan yhdessä nauttia näistä jokaisesta vaiheesta. Kuten Marko sä äsken hienosti kuvasit, niin me ollaan tekemässä todella, siis globaalisti ainutlaatuista juttua ja jotain, jota ei ikinä missään ketkään ole tehneet. Niin ollaan todella iloisia ja ylpeitä siitä mahdollisuudesta, että me saadaan olla mukana tässä ja onnistua siinä together. Siirryttäisikö nyt siihen musiikkivideon pariin? Mua ainakin jännittää nähdä se, ja osaanko mä tehdä sen together oikein? Kiitos kaikille. Kiitos. Finally we're here again. It feels so right. We keep on rocking and reaching our dreams. Hold on tight. Everyone counts, that's real, no doubt. The attitude's strong, that's what we're all about. We work together side by side, that's the only way. Everyone's seen and dignified no matter what they say. Different skills but one shared way. We get it done day by day. Together we make it real. Together. That's the drive, that's the feel. Together. We give our best, we stand up tall, strong and equal, one and all. Together we make history. That's right, together. The vibe is strong, the destination is clear. Sisua, it will keep us right here. You and me, we build it new, no need to fear. We got the know-how, our skills will never disappear. Step by step we push it through, that's the only way. We all belong, no one's out, we're here to stay. We lift each other with style, kindness and creativity. We show what strength and pride can be.